Tervetuloa tänne Tainiokosken kirkkoon sieltä pakkasen keskeltä. Tässä messussa meitä palvelee kanttorina Samuli Saarela. Suntiona on kirkkosalia koristanut Mia Virolainen. Tekstejä lukee Marjatta Ylitalo, jonka kanssa kolehtia kantaa Tuula Rahkonen. Esirukouksessa ovat meidän nimikkolähetit Anne ja Aatu Grön Kylväjästä. Te voisitte ihan nostaa seisomaan vähän näyttäytyä. Ja tämän näköiset ihmiset. Saarnaajana tänään Susanna Julin ja ennakkotiedoissa poiketen ja Arto Marttinen on tänään sitten liturgina. Ja messun jälkeen on kirkkokahvit ja lähetystilaisuus, jonne kaikki olette tervetulleita. Ja siellä kerrotaan Kylvään diasporatyöstä, josta sitten Anne ja Aatu Grön kertoo vähän tarkemmin. Ja kirkkokahvillahan on sitten niin ainakin Minna Koistinen ja en tiedä, onko teitä kolehikantaja myös mukana. Eli ei tarvitse sitten lähteä heti jumalanpauksen jälkeen pois, vaan istahtakaa ja ottakaa vähän lämmintä suuhun. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen, aamen, aamen. Herra olkoon
teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Hyvät ystävät, tämän sunnuntain aiheena on kaste. Tänään pysähdymme kasteen äärelle. Saamme olla todistamassa Jeesuksen kastetta, joka on merkittävä kohta hänen elämässään. Kuitenkin emme vain katsele tuhansien vuosien takaa tilannetta, vaan olemme keskellä tilannetta, jossa saamme muistella myös omaa kastettamme. Kaste on jokaisen kristityn etuoikeus. Se on lähtökohta ja alku. Minut on otettu Jumalan lapseksi. Jumala on itse luvannut kantaa minua. Hän on minut nimeltä kutsunut kasteen hetkellä otsaan ja rintaani, niin kuin jokaisen teidän Jeesuksen nimen kastetun on piirretty ristinmerkit. Merkit lupauksesta ja rakkaudesta. Sen merkin turvissa voin aloittaa päiväni ja sen merkin turviin voin sulkea yöni. Lopulta se merkki piirretään myös arkun kanteen. Kuolleena on voitettu kerran Golgatan ristillä. Kuolema on voitettu kerran Golgatan ristillä. Ja tähän kasteen lahjaan liittyy myös lähetystyö, joka esimerkiksi Kylvään ja meidän nimikkolähettimme tekevät. Menkää siis ja tehkää, sanoi Jeesus, kastakaa ihmisiä, kertokaa rakkaudesta ja pelastuksesta. Siltä pohjalta kaikki siis lähtee. Tärkeää tuoda Jumalan suunnaton rakkaus tietoisuuteen sinnekin, missä elämän edellytykset ovat toisenlaiset. On tärkeää viedä viestiä ihmisen arvosta Jumalan silmissä ja jokaisen ainutlaatuisuudesta. On tärkeää auttaa eteenpäin elämässä, mutta myös ensiaskelissa uskon polulla. Kasteen suuri lahja ei riipu siitä, mitä ihminen on. Se riippuu ainoastaan Jumalan suuresta rakkaudesta, ja se on meidän pelastuksemme. Niin kuin päivän Uuden testamentin tekstissä luvataan, ettei Jeesuksessa Kristuksessa ole miestä tai naista, ei ketään, vaan kasteen kautta, Kristuksen rakkauden kautta meidät on tehty yhdeksi. Meillä on Kristus puettuna yllemme, ja siksi saamme luottaa nytkin itsemme Jumalan käsiin. Saamme jättäytyä hänen rakkautensa varaan, kun tunnustamme yhdessä syntimme. Synnin tunnustuksen 704 sanoin. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä viirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Jeesuksen Kristuksen palvelijana julistan sinulle tämän synnin päästön, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Saatte riemuiten ammentaa vettä pelastuksen lähteistä. Herra on meidän kilpemme, Israelin pyhä meidän kuninkaamme. Näyssä sinä kerran vakuutit palvelijoillesi. Minä olen valinnut nuorukaisen kansan joukosta, olen pannut kruunun sankarin päähän. Minä olen löytänyt palvelijani Daavidin ja voidellut hänet pyhällä öljylläni. Minun voimani vahvistaa häntä. Ja käteni on hänen tukenaan. Hän sanoi minulle,
Sinä olet minun isäni, olet Jumalani, turvakallioni. Minä otan hänet esikoisekseni, nostan kuninkaista korkeimmaksi. Koskaan en ota häneltä pois armoani, minun liittoni kestää horjumatta. Minä annan hänen sukunsa säilyä iäti, annan hänen valtaistuimensa pysyä niin kauan kuin taivas kaartuu maan yllä. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Te saatte riemuiten ammentaa vettä pelastuksen lähteistä. Rukoikaamme. Jeesus Kristus,
Sinä suostuit kasteessa vapahtajan kutsumukseesi. Sinä tunnet ihmisen osan. Meidät on otettu jo varhain sinun hoitoosi. Elämän haavoittamina tulemme eteesi ja pyydämme. Sinä kipujen mies, paranna meidän kipumme. Anna kestävyyttä ja rohkeutta. Virvoita sielumme ja henkemme. Kuule meitä, sinä joka elät ja hallitset, Isän ja Pyhän Hengen kanssa, aina ja ikuisesti. Aamen, aamen. Seuraavaksi kuulemme Jumalan sanaa. Ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, 9. luvusta, jakeet 12-16. Jumala sanoi vielä, tämä on merkkinä liitosta, jonka minä teen teidän sekä kaikkien maan päällä elävien olentojen kanssa, kaikkiin tuleviin sukupolviin asti. Minä asetan kaareni pilviin, ja se on oleva merkkinä minun ja maan välisestä liitosta. Kun annan pilvien nousta taivaalle ja sateenkaari näkyy pilvissä, muistan liiton, jonka olen tehnyt kaikkien elävien olentojen, kaiken elollisen kanssa. Vedet eivät enää koskaan paisu tuhotulvaksi hukuttamaan kaikkea elävää. Kaari näkyy pilvissä, ja kun minä sen näen, muistan ikuisen liiton, jonka olen tehnyt kaikkien elävien olentojen, kaikkien maan päällä elävien kanssa. Galattalaiskirje 3, jakeet 23-29. Mutta ennen kuin uskon aika tuli, me jouduimme olemaan lain vartioimina ja sen vankeina, kunnes usko ilmestyisi. Näin laki oli meidän valvojamme Kristuksen tuloon asti, jotta me sitten tulisimme vanhuskaiksi uskosta. Nyt uskon ilmestyttyä emme enää ole valvojan alaisia. Te kaikki olette Jumalan lapsia, kun uskotte Kristukseen Jeesukseen. Kaikki te, jotka olette Kristukseen kastettuja, olette pukeneet Kristuksen yllenne. Yhden tekevää, oletko juutalainen vai kreikkalainen, orja vai vapaa, mies vai nainen, sillä Kristuksessa Jeesuksessa te kaikki olette yksi, ja jos te kerran olette Kristuksen omia, te olette Abrahamin jälkeläisiä, ja saatte periä sen, mikä hänelle oli luvattu. Thank you.
nousemme kuulemaan pyhää evankeliumia Luukkaan mukaan luvusta 3. Kansa oli odotuksen vallassa. Kaikki pohdiskelivat, oliko Johannes ehkä Messias. He saivat Johannekselta vastauksen. Minä kastan teidät vedellä, mutta on tuleva minua väkevämpi. Minä en kelpaa edes avaamaan hänen kenkiensä nauhoja. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Hänellä on kädessään viskain ja sillä hän puhdistaa puimatantereensa viljan. Jyvät hän kokoaa aittaansa, mutta ruumeneet hän polttaa tulessa, joka ei koskaan sammu. Monilla muillakin tavoin Johannes vetosi ihmisiin julistaessaan heille evankeliumia. Paljon kansaa oli kastettu. Kun myös Jeesus oli kastettu, niin taivas aukeni hänen rukoillessaan ja pyhä henki laskeutui hänen ylleen näkyvässä muodossa, kyyhkysen kaltaisena. Ja taivaasta kuului ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mieltynyt. Halleluja, halleluja, halleluja. Oletko huomannut, että virsikirjan takaliitteessä on rukoushetki pyhän kasteen muistamiseen, jota vietetään kasteen vuosipäivänä? En tiedä, miten suosittua kasteen vuosipäivän muistaminen kodeissamme on, mutta sen tiedän, että kristilliseen kasteteologiaan on perinteisesti liitetty käsite jokapäiväinen parannus. Sillä tarkoitetaan sitä, että muistaisimme päivittäin olevamme heikkoja, syntisiä ihmisiä Jumalan edessä ja siten tarvitsemamme hänen anteeksiantoaan. Oman heikkouden, epäonnistumisten ja vajavaisuudenkin keskellä saamme vedota kerran tapahtuneeseen kasteeseen. Kasteessa meidät on pesty puhtaiksi synnistä ja puettu uuteen elämään. Kasteessa Jumalan solmima liitto on yhä voimassa. Kasteen merkityksestä on muistuttamassa täällä kirkon etuosassa aina kasten malja. Se on tarkoituksellisesti aina sijoitettu niin, että kaikki näkevät sen. Kastemaljan sijoittaminen lähelle alttaria puhuu omaa kieltään Jumalan pelastussuunnitelmasta. Saamamme kaste meille useimmille lienee itsestäänselvyys, mitä ei tule ajateltua eikä sen arvoa muistettua. Kunpa osaisinkin avata teille kasteen merkitystä ja sitä, mikä voima kasteessa on. Kaste on pelastuksemme ydinasioita. Kaste on kristittynä olemisen perusta, liitto Jumalan ja ihmisen välille. Parhaiten tämän osaa meille avata ja selittää itse Raamattu. Uppoudutaan hetkeksi ajattelemaan Kaislameren tapahtumia, joilla Paavali argumentoi kristillistä kastetta. Mooseksen johdolla Israelin kansa pääsi pakenemaan Egyptistä. Taakse jäi orjuus, epäjumalan palvelus. Kansan tullessa Kaislameren rantaan Jumalan väkevällä kädellä halkaisi veden niin, että kansa pystyy ylittämään sen kuivin jaloin. Kyse oli jostakin sellaisesta ihmeestä, mitä kukaan ihminen ei voi omassa voimassaan tehdä. Kun kansa pääsi vastarantaan, Egyptin vihollisjoukot olivat jo aivan kintereillä. Samassa Kaislameren virta lähti tulvien tulemaan vihollisjoukon ylle ja vei heidät virran mukana mennessään. Tästä
on kyse kasteessamme. Jumala tekee jotain voimallista, sellaista, mihin me emme ikimaailmassa kykenisi. Hän pelastaa meidät synnin ja kuoleman orjuudesta. Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä luvussa 10 Paavali kirjoittaa näin. Veljet, haluan teidän tietävän, että isämme vaelsivat pilven johdattamina ja kulkivat meren poikki. Kaikki he saivat pilvessä ja meressä kasteen Mooseksen seuraajiksi. Toisin sanoen, Paavali johtaa kasteen sakramentin siitä tapahtumasta, kun israelilaiset kulkivat meren halki ja vettä vihmoutui, Hesekielin sanoja lainaiten, heidän päällensä. Tuo hetki Kaisla meressä oli Israelin kansan syntymähetki. Mooses johdatti kansan Kaislameren poikki pelastukseen. Vastaavalla tavalla meidät kristityt on kastettu Jeesukseen, joka Mooseksen tavoin johdattaa meidät pelastukseen. Taakse on jäänyt vanha maailma orjuudessa ja epäjumalan palvelusta. Kasteesta alkoi tie kuuliaisuudessa ja uskossa kohti Jumalaa, aivan kuten Israelin kansan matka kohti Siinaita ja luvattua maata. Mutta kuten Israelin kansalla, niin meilläkin on omat vaaramme langeta pois kasteen liitosta ja sortua elämään erossa Jumalasta. Paavali mainitsee 3 syntiä, jotka ohjaavat ihmisen pois Jumalan yhteydestä. Ne ovat haureus, epäjumalan palvelus ja nurina Jumalaa kohtaan. Tämän viimeisen kohdalla tunnen piston sydämessäni. Nurinakin on synti, joka ohjaa ihmisen pois Jumalan yhteydestä. Sillä siinä ihminen valitsee oman tiensä, kääntäen selkänsä Jumalalle ja hänen suunnitelmilleen. Toisin sanoen, kaste ei ole mikään automaatio, joka takaisi Jumalan varjeluksen ja suojeluksen, vaan kasteen liitto edellyttää meidän osaltamme pysymistä siinä, kuuliaisuutta seurata Jeesusta, pysyä Jumalan vaikutuspiirissä. Jumala on pitkämielinen ja kärsivällinen, hänelle liitto on aina voimassa, ja siihen meidän on turvallista palata oman elämämme jopa vuosikymmeniä kestäneeltä Siinain erämaavaellukselta. Jeesus itse tekee kristillisestä kasteesta vanhan testamentin esikuvaa ihmeellisemmän. Kuten päivän evankeliumissa kuulimme taivaallisen julistuksen. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Hetkeä aiemmin kansa ajatteli, josko Johannes olisi Messias, ja näin vähätteli Jeesuksen arvoa ja merkitystä. Tämähän on tuttu ajatuksen juoksu meillekin, vähätellä Jeesusta ja hänen merkitystä. Ja kuitenkin Jeesuksessa on kaikki se, mitä me pelastuaksemme tarvitsemme. Kasteessa Jeesus samastui meihin, otti päälle meidän syntimme, samalla vihkiytyen pyhään tehtäväänsä, ristin kuolemaan meidän tähtemme. Mutta kuolema ei voinut pitää häntä, ja siten, mikäli olemme kastettuja, olemme osallisia yhtä lailla hänen ylösnousemusvoimastaan. Kasteessa kristitty liittyy Jeesuksen yhteyteen. Roomalaiskirjeen sanoin, näin meidät kasteessa annettiin kuolemaan, ja haudattiin yhdessä hänen kanssaan, jotta mekin alkaisimme elää uutta elämää, niin kuin Kristus isän kirkkauden voimalla herätettiin kuolleista. Tuon uuden elämän mahdollistaa pyhä henki. Kun kastetaan Jeesuksen nimeen, pyhä henki on vaikuttavalla tavalla läsnä ja synnyttää uuden elämän. Ymmärrämme, että vesi koskettaa vain pintaa, vaikkakin puhdistaa. Toista on pyhä henki, joka menee syvälle sydämeen ja sulattaa sieltä saastan pois,
ja aloittaa uudenlaisen työnsä. Pyhä Henki toimii omilla ehdoillaan ja aikatauluillaan. Ihmiselle jää vain osa suostua Pyhän Hengen työhön. Päivän evankeliumissa on yhdet Raamatun väkevimmistä sanoista. Hän kastaa teidät Pyhällä Hengellä ja tulella. Hänellä on kädessään viskain ja sillä hän puhdistaa puimatantereensa viljan. Jyvät hän kokoaa aittaansa, mutta ruumenet hän polttaa tulessa, joka ei koskaan sammu. Pyhän Hengen tuli polttaa pois kaiken saastan, ja sitähän me kaipaamme. Mutta siinä hetkessä, kun itse on tulessa, tuntuu, että Jumala on poissa ja hänen siunaukset kaikonneet. Mylly tai prosessi, mihin on joutunut, tuntuu kohtuuttomalta, mutta sen kautta Jumala erottelee meistä jyvät ja akanat yksi kerrallaan. Hän paljastaa elämästämme, asenteistamme ja turvallisuushakuisuudestamme asioita ja siten taivuttelee meitä kaikessa tarttumaan yksin Jeesukseen. Kivusta huolimatta tämä kaikki on tarpeen, jotta kerran maallisen matkamme päättyessä olisimme valmiit ja puhtaita karitsan häihin. Toisin sanoen, Pyhän Hengen kuluttava tuli antaa täydellisen puhdistuksen synnistä ja täydellisen Jumala-yhteyden, jonka mahdollistaa Jeesuksen sovitustyö. Näin tulikin on armoa. Kaste, tuo pieneltä ja nopealta toimitukselta näyttävä sakramentti, pitää siis sisällään valtavan Jumalan lahjan aina iankaikkista elämää myöten. Kumpa muistaisimme tämän? Ja sen, ettei kaste ole suruttomuuden päänalunen, joka antaisi luvan tietoiseen synnin harjoittamiseen. Aina on vaarana, että kasteesta tehdään tyhjä seremonia, emmekä anna sen lupaamien siunausten tulla sydämiimme. Kastettu voi jäädä kasteen hautaan, eikä uskossa Jeesukseen Kristukseen tule osalliseksi hänen ylösnousemusvoimastaan. Tämä on murheellista ja kasteen lahjan halpana pitämistä. Jumalan puolelta kasteen liitto on kuitenkin aina voimassa, ja parhaimmillaan kaste on jatkuva ja päivittäinen armon lähde ja vakuutus meille kaikille epäuskon, vajavaisuuden ja vian alaisuuden kanssa kamppaileville, antaen turvan ja luottamuksen Jumalan lapseudesta ja perillisoikeuksista. Pappina minä vetoan vielä kappelilla, ruumisarkun äärellä, pyhän kasteen voimaan, vastoin kaikkia valtoja ja voimia, sanoen, pyhässä kasteessa hänet on liitetty Kristuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen. Kristuksen voittoon turvaten jätämme hänet Jumalan käsiin. Me luotamme Jumalan sanan lupaukseen. Kristus on kuollut puolestamme, jotta me saisimme elää yhdessä hänen kanssaan. Aamen. Seuraavaksi nousemme tunnustamaan kolmiyhteisen uskomme uskon tunnustuksen sanoin. Ja juuri tähän uskoon sinut on kerran kastettu. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltian oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja Pyhään Henkeen, Pyhän yhteisen seurakunnan, Pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.
Jos tässä kirkossa on viime sunnuntaina tai viikonloppuna kastetun läheisiä, niin Susannalta saisi kastelehden, minkä voi laittaa tuohon kastepuuhun. Mutta jos ei ole, niin kyllähän Susanna pystyy sen myös itse laittamaan. No niin. Kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, kiitämme tänään kasteestamme, että olet siinä ottanut meidät armostasi Jeesuksen opetuslapsiksi ja taivaan perilliseksi. Auta meitä jokaista ottamaan tuo lahja vastaan ja käyttämään sitä elämämme jokaisena päivänä. Siunaa Sohvi Katariina Laukkasta, jonka olet kasteessa ottanut omaksi. Rukoilemme luotamme poiskutsuttujen puolesta. Honkanen Pirkko Liisa, 91-vuotiaana. Tuovi Eeva Nuotio, 99-vuotiaana. Eeva-Kaarina Karikoski, 74-vuotiaana. Hilkka Annikki Suikkari, 94-vuotiaana. Pauli Sakari Akkanen, 89-vuotiaana. Aili Ester Matilainen, 104-vuotiaana. Markku Juhani Temonen, 57-vuotiaana. Kanna heidät luoksesi taivaan kotiin. Anna omaisille rauha ja lohdutus, joka on suurempi kuin sydämemme. Ja anna heille toivo, joka ei katua. Anna heille toivo jälleen näkemisestä ja uudesta auringonnoususta. Ja Anne ja Aatu, olkaapa hyvä. Rukoilemme yhteisten asioiden ja toinen toistemme puolesta. Pyhä Jumala, taivaallinen Isämme, kiitämme sinua siitä, että saamme kuulla rakkauden ja toivon sanoja. Sinä lähetit poikasi Jeesuksen syntymään maailmaan. Lahjoita meille uskoa ja toivoa ja anna meidän kokea rakkautesi lämpöä ja keskinäistä yhteyttä. Rukoilemme oman perheemme ja kaikkien läheisten puolesta, siskojen ja veljien ja vanhempien ja huoltajiemme puolesta, rakkaiden isovanhempiemme ja sukulaistemme puolesta. Rukoilemme kaikkien yksinäisten puolesta, jotka eivät halua olla yksin. Anna heille ystäviä ja mahdollinen elämän kumppani. Taivaallinen Isämme, sanasi kehottaa meitä kantamaan toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Me rukoilemme myös niiden puolesta, jotka kantavat kuoleman surua. Auta meitä uskomaan sinuun. Anna meille voimaa kestää kiusauksien kohdatessa.
Poista meistä keskinäinen kateus. Opeta meitä suhtautumaan toisiimme kunnioittavasti. Anna meille nöyrää mieltä, jotta aina pyrkisimme epäitsekkyyteen ja huomaamaan lähimmäisemme. Anna elämäämme iloa. Kiitos kaikesta hyvästä ja kaikista lahjoistasi, mitä olet meille antanut. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Rukoilemme seurakuntamme lähetystyön puolesta. Kiitämme kaikista seurakuntamme nimikkoläheteistä, joiden lähettäjiä saamme olla. Siunaa ja varjelle lähettäjämme Etu-Aasiassa, Lähi-idässä ja Itä-Euroopassa. Muistamme myös kaikkia nimikkokohteita eri lähetysjärjestöjen kautta Angolassa, Senegalissa, Namibiassa, Intiassa, Japanissa, Lähi-idässä sekä SAT7 kristillisiä TV-ohjelmia ja niiden verkkopalveluita. Siunaan myös kaikkia niitä, jotka ovat mukana yhteisessä lähetystehtävässä täällä kotimaassa lähettäjän roolissa. Anna kestävyyttä ja sinnikkyyttä jatkaa silloinkin, kun tuntuu, että emme näe työmme tuloksia. Kiitos, että saamme olla mukana työssäsi. Rohkaise ja vahvista niitä, joita vainotaan Kristuksen nimen tähden. Tuomme eteesi kaikki pakolaiset ja diasporassa elävät. Auta heitä saamaan jokapäiväiset tarpeensa täytetyksi sekä anna apusi heidän henkisiin ja hengellisiin haasteisiin. Kutsu yhteyteesi niitä, jotka eivät vielä tunne Jeesusta omana vapahtajanaan. Kokoa kansasi kaikkialta valtakuntaasi ja auta meitä toivossa odottamaan poikasi paluuta. Siunaa hiippakuntamme piispaa Mari Parkkista, seurakuntamme työntekijöitä ja seurakuntalaisia. Johdata uuden kirkkoherran valintaprosessissa. Muistamme Imatraa ja kaikkia sen asukkaita. Anna toivoa ja tulevaisuuden uskoa meille kaikille. Rukoilemme rippikoululaisten ja heidän perheittensä puolesta. Anna tämän rippikouluvuoden antaa heille uutta sisältöä elämään ja uusia upeita kokemuksia, jotka kantavat koko elämän ajan. Kiitämme sinua isänmaasta. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta. Siunaa tasavallan presidenttiä, hallitusta, eduskuntaa ja oikeuslaitosta. Anna päättäjille vastuuntuntoa niin, että he edistävät oikeudenmukaisuutta. Ohjaa heitä toimimaan erityisesti niiden parhaaksi, jotka ovat heikoimmassa asemassa. Rukoilemme tulevien presidentin vaalien puolesta. Pyydämme, että sinun mielesi mukainen presidentti tulisi valituksi kansallemme. Siunaa niitä, jotka rakentavat tätä maata perustamalla ja hoitamalla yrityksiä ja järjestävät monille työtä. Auta meitä jakamaan lahjojasi niin, että kaikilla olisi kohtuullinen toimeentulo ja ihmisarvoinen elämä. Varjele meitä kulkutaudeilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta, että me ahneudessamme tuhoa ja saastuta sitä. Kiitos kauniista luonnosta, mikä meillä Suomessa on. Isä, maailmamme on rauhaton. Luemme uutisia sodista ja luonnonmullistuksista päivittäin. Rukoilemme erityisesti rauhaa Ukrainaan ja omaisuuskansallesi Israelille. Auta kaikissa maailmamme konflikteissa löytämään tie kestävään rauhaan ja sovintoon. Muistamme erityisesti tänään parlamenttivaaleja Bangladesissa, että kaikki sujuisi rauhallisesti ja vaalit voisivat olla oikeudenmukaiset ja rehelliset. Pyhä Jumala, kiitämme siitä, että armosi kestää ikuisesti, eikä uskollisuutesi horju. Me ylistämme sinua siitä, että meillä on nimessäsi turva niin ilon kuin hädänkin hetkenä, sinun nimessäsi. Seuraavan virren aikana kerätään kolehti lähetysyhdistys Kylvään Etu-Aasian työntekijöille diasporatyöhön.
kautta. Herra, olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa, Jumalaamme. Niin on oikein ja arvollinen. Hän eli keskellämme kuuliaisena tahdollesi, ja hänen teossaan tuli ilmi sinun kirkkautesi. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta, ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Herra, meidän Jumalamme, sinä olet kaikkivaltias ja pyhä. Sinä annoit elämän koko luomakunnalle ja loit ihmisen omaksi kuvaksesi. Sinä et jättänyt meitä synnin ja kuoleman valtaan, vaan lupasit profeettojen kautta pelastuksen päivän. Kun aika koitti, sinä lähetit poikasi. Hän syntyi ihmiseksi ja lunasti meidät ristillä. Hänessä sinä teit rauhan kanssamme. Me rukoilemme sinua. Lähetä pyhä henkesi ja siunaa nämä lahjat, leipä ja viini, joiden kautta tulemme osallisiksi Kristuksen ruumiista ja verestä, kun vietämme pyhää ehtoollista niin kuin hän itse on meitä käskenyt. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leiväsi, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistukseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me muistamme poikasi pelastavaa kärsimistä, kuolemaa ja riemullista ylösnousemusta ja taivaaseen astumista. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Anna meille pyhä henkesi, että ottaisimme uskossa vastaan ehtoollisen lahjan. Tee meistä yksi ruumis Kristuksessa ja johdata meidät rakkauden tekoihin, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilkaa
rukoilkaamme niin kuin Herramme Jeesus Kristus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Susanna on niin hoikka, että se mahtuu tuoltakin. Herran rauha, olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Jumalan kaarin saa, joka kannat maailman synnin, armahdan meitä. Näin sanoo Herra, tulkaa minun tyköni te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Herramme, Jeesuksen Kristuksen ruumi sinun puolestasi annettu. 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 Armon verta ihmeellistä, sen vesi voimallinen on. Syn kaiken pesee syntisistä, pois heistä torjuu tuomion. Se synnin vallan hukuttaa, kuin
ymmärrykseni. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatettu. Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun edestäsi vuodatettu. Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän kätkiköön meidät iankaikkiseen elämään. Aamen. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jolla vahvistat uskoamme sinuun. Liitä meidät rakkaudessa toinen toisiimme ja säilytä meissä ikuisen elämän toivo. Kuule rukouksemme, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen, aamen, aamen.
lähtikää rauhassa ensin vaikkapa tuonne kirkkokahville, että siellä on Ari Niemetmaa ja Tuula Rahkonen ja Minna Koistinen kahvia meille laittanut. Ja palvekaa Herraa ja toinen toistenne iloiten.